Remo täällä ja tässä viimeisessä giveaway-arvontavideossa on, oho, eka kertaa viikkoihin jotain muutakin kuin pelkästään giveaway-arvonta. Joten ihan kohta selvitetään, että kuka on se viimeinen, joka voittaa NHL 16 mun tekemän giveaway. Niitä tuli tässä vuoden aikana tosi monta. Jos te oikeesti jaksaisitte mennä kattelemaan tätä kaikkia spesiaaleja. Nää spesiaalit ei ole siinä spesiaalivideoilla soittolistassa, koska nää nyt on vaan niin simppeleitä videoita, eikä nää liity edes mihinkään niinku tilaespesiaaleihin, niin ne ei ole missään soittolistoissa. Mutta muuten, jos menette vaan kattoo, niin kaikkien giveaway-pelaajien määrä NHL 16 oli mun osalta siis ihan valtava. Siis siinä meni yli millillä materiaalia. Reilusti. Mutta mulla oli myös jotain muutakin asiaa, joten katsotaan se mä huomasin tän vasta nyt. Huomenna tulee kyllä hyvä video sitten tästä, mutta no, ekaa kertoa mä näitä kommentteja täällä kattelen, mutta mitäs kaikkea täällä. Koska tämä kaiken kaikkiaan, kun mä tätä nauhoitan 12. elokuuta, niin on ehkäpä tuoreimmat äänet mun osalta YouTubessa kyllä varmaan vähän aikaan, mutta siis siitä kohta. Mulla on täällä Random Comment Pick Winnerissä linkki, joten laitetaan latautumaan tästä. Ja tässä mun pitäisi nähdä tämän edellisen Kuusi-videon kommentit 224, edellis oli muistaakseni 247, joten siitäkin se laski taas. Todennäköisyydet voittaa yksittäiselle henkilölle, ne on kaikista korkeimmat tässä arvonnassa. Joten viimeistä kertaa giveawayden osalta Movember Yevgeni Kuznetsovin voittaa sellainen henkilö, jonka PSN on. Toivottavasti PS Plus käyttäjällä. Joo, mä arvoin äsken voittaja, mutta sille ei ollut PS Plussaa, joten mä en edes halua näyttää sitä voittajaa tässä. Koska mä tarkistin, että sille ei ollut PS Plussaa, joten otetaan uudestaan. Jotenka, no niin, toista kertaa. Sama juttu. Kusin voittaa. Kimi Ylasto, no niin, saatiin se sitten pois alta. Herralla on PS Plussa, Total Comments näyttää yksi. Totta kai mä katson, että löytyykö tätä PSN. Vastaus on, että yksi, jotenka tässä on voittaja. Löytyy vielä mun kavereistakin valmiiksi täältä pleikkarilta, jotenka no niin. Se oli sitten siinä, herra laittaa viestiä. Mä en siitä itsenäisesti sitten erikseen laita videota enää siitä, kun annan sen kusin pois, mutta heti tässä, kun otetaan nämä kaksi varavoittajaa vielä, koska piti niitäkin nyt sitten tässä toteuttaa ihan sen myötä, että no, sitä on toteutettu tässä viimeiset 6 viikkoa, joten otetaan se sitten käytäntökäyttöön myös viimeisellä viikolla. Aha. Eikö tää herra ottanut olla aikaisemminkin täällä? No, siinä on ykkösvaravoittaja. Elikkä varmaan tässä vaiheessa kaikki tietää, miten tää homma sitten loppujen lopuksi toimii. Toinen vielä, Fekkort. Joten siinä olisi giveaway-hommelus sitten, jotenka mä voin oikeastaan jatkaa tässä nyt sitten hölötyksiä ilman sitä, että tämä OBS jotenkin haittaisi mua. Tässä voisin pistää sen kyllä kiinni tässä. Ja sen sijaan pistää ensi pyörimään sen Vlasicin giveawayn nauhoituspätkän, minkä otin sitten tossa sen vajaa viikko sitten talteen. Ja pistää sen jälkeen vähän pelikoostetta, tai no ei se itse asiassa kooste. Tuskin editoin sitä edes yhtään, mutta siis tosta NHL 16 viimeinen online-peli mulla Hutin osalta. Nimittäin mulla oli tossa Huttikaudessa 2 peliä jäljellä, rekordi oli 7-0-1. Eli tarttiin sen yhden pisteen siihen liigamestaruuteen ja lähdin sitten peleille ekaa kertaa. Jälleen hyvin pitkään aikaan sitten betan. Katsotaan siitä tulevassa koosteessa sitten, miten siinä kävi, mutta siis sitä asiaa, mitä mulla tässä nyt sitten oli, itsessään nyt sitä ei ollut paljon, mutta mä ajattelin vaan täyttää tämän videon jollain nyt sitten. Elikkä, jos jotkut muistaa viime vuodesta, niin mä just about vuosi sitten tein videon, missä mä vaan puhuin about sen 50 minuuttia tästä kanavasta ja sitä, että se täytti sen yhden vuoden silloin. Ja nyt on itsessään niin 18. elokuuta siis olisi luvassa kanavan 2-vuotissynttärit. Mutta mä nyt sitä samanlaista videota oot tekemässä. Jos haluaa hakea jotain samankaltaisuutta, niin tästä varmaan löytyy sitä eniten. Mutta nyt kun varmaan muistaa, että mä sanoin siinä videossa. Sanoin siinä siis, että kun mä aloitin tämän kanavan, niin mulla oli tiettyjä tavoitteita. Mitäs mulla oli? Tilaajamäärien suhteen mulla ei ollut mitään muuta kuin 2000 tilaa, koska no, NRissä, niin se on jo aika paljon. Tää peli nyt on vaan semmonen, että tällä ei kauheasti tilaajilla juhlita. No, siis jotkut voi vertaa johonkin tiettyihin pariin. Pohjois-amerikkalaisen tubettaja ei olla yli 100 000 tilaa. Mutta siis jos vertaa muihin peleihin, niin eihän se nyt loppujen lopuksi ole mitään. Se on kyllä itse asiassa aika kummallista, koska jos miettii esim. Suomessa, niin Suomessahan niin NR on tosi suosittu, mutta eihän se nyt ympäri maailman no. Okei, nyt kyllä lipsuu yli aiheesta ja aliaiheesta, mutta mitä tavoitteita itsessään oli sillä, että mitä mä haluaisin niillä videoilla tuoda, niin oli se, että näyttää mitä mä osaan ja mitä mä tiedän. Ja nyt kun 2 vuotta on mennyt ja yli 600 videota tullut ulos, joista, no, käytännössä noin 100% on ollut NR-videoita.
Ja musta tuntuu, että mä oon jo tässä vaiheessa käyttänyt suuren osan, valtaosan, niistä ideoista, joita mulla oli lähtiessä tähän juttuun mukaan. Ensinnäkin laadukasta gameplaytä. Siitä tuli NHL 15, koska mä olin hyvä siinä. Oli mä NHL 16 niinku jollain mittarilla hyvä, mutta en läheskään sitä tasoa, mitä oli 15. Jotenka loppujen lopuksi, mitä mä pystyisin gameplaytä tarjoamaan? Ei se nyt ole loppujen lopuksi enää niin ihmeellistä suhteessa muihin. Gameplayn kohdalla se mun huippuvuosi oli NHL 14, ja mä en voi mitenkään niinku palata sinne elämään niitä aikoja uudestaan YouTuben kautta. Joten nyt tää on semmoista enemmän tai vähemmän pelailua. Musta tuntuu, että se on myös semmonen yksi syy siihen, että miksi NHL:llä ei loppujen lopuksi tee niin paljon, no, esim. Tilaajaa YouTubessa, on se, että sitä peliä on suhteessa, no, sovitaan nyt, että mulla ei ole kokemusta muista peleistä, mutta silti käytän tätä vertausta muista peleistä, että sitä on paljon kivempaa pelata itse, kuin katsoa, kun joku toinen pelaa sitä. Urheilupeleillä se on enemmän tai vähemmän trendi, mikä on johtanut siihen, että urheilupeleissä paljon suositumpaa, niin kuin tosi viraalista YouTube-videoissa on esimerkiksi katsoa just jotain tai tehdä nimenomaan videoita back-openingeista Ultimate Teamin suhteen. Ja tämähän on tuttua. Tai sitten, missä mun kanavan suhteen niin videot on ollut, vaikka itse sanonkin, niin aika menestyksekkäitä itse asiassa, on nämä teambillit, missä just nimenomaan on se olennainen osa sitä, että siinä on se joukkueruutu, minkä mä oon itse luonut. Eli sekään ei ole pelkkää gameplaytä. Tämä, mitä mä nyt hölisin tästä gameplaystä, niin se on sitä, mitä mä ajattelen, että mitä muut ihmiset ajattelee, ei sitä, mitä mä itse ajattelen suoranaisesti. Tämä nyt oli tämmöistä pohdintaa. Joten, kun NHL 17 nyt on tässä tulossa, ja siinä mä ajattelin jälleen kerran tehdä sen sarjan HUTissa, että nousta kymppidivarista ykköseen. Tällä kertaa kuitenkaan en todellakaan olisi nauhoittamassa kaikkia pelejä, koska mä en vaan enää pysty siihen. Siis no, varmaan pystyisin nauhoittamaan ne, mutta en niinku tekemään loppujen lopuksi aikarajoitusten vuoksi semmosen laatuisia videoita, mitä mä haluaisin, jos mä tekisin, siis pistäisin kaikki ne pelit videolle tänne näin taas kerran. Joten sen suhteen pitäisi kysellä teiltä jotain ideoita sen suhteen, että mitä siitä voisi tehdä niistä peleistä, mitkä sitten lopulta päätyy tubeen siitä, että mitä siinä voisi parantaa niin, että videon viihdearvo nousisi. Toki tääkin on jälleen ihan henkilökohtainen mielipide, että mikä nostattaa viihdearvoa ja mikä ei, ja mikä taas laskee sitä päinvastoin, mutta niinhän loppujen lopuksi kaikki vaan johtuu näkökulmasta, mutta tämmösiä yleisiä tapoja, mitä mulla tulee itellä mieleen, on yksi, kuvalaadun parantaminen, elikkä siirtyisi 1080p:hen ja 60fps:ään, mihin mä en pysty, koska mulla ei vaan kone ole niin tehokas eikä editointisysteemit, että mä pystyisin tekemään 1080p-videoita. Näin se köyhä opiskelija yllättää jälleen kerran. Toinen hyvä keino olisi parantaa editointia, mutta se veisi lisää aikaa. Valtavasti itse asiassa. Huomisen videossa siitä malliesimerkki. Mutta silloin kun sitä oikeasti jaksaa panostaa videoiden editoimiseen, niin silloin siitä yleensä tulee paljon parempaa kamaa loppujen lopuksi. Siis tää on ihan fakta. Mutta se, että löytää sitä aikaa siihen editoida kaikki gameplay-videot yhtä tehokkaasti kuin mitä huomisen video. Eli NHL 17 betan EASHL:n parhaat palat. Niin mulla meni siinä ihan ikä ja terveys. Ja kolmas vaihtoehto olisi tehdä gameplay-videoista semmosia montakimaisia. Kuuteen myös huomisen video. Mutta sekin veisi taas lisää aikaa. Viimeinen vaihtoehto on se, että leikkaa ne videot vaan niin lyhyeksi, että huhuu, ja siinä olisi mitään sisältöä enää jäljellä. Mut sitä mä en halua tehdä. Koska mitä mä sanoin jo siinä viime vuoden videossa, mitä mä tykkään tehdä videoita, on, että niistä saa semmosia kokonaisuuksia. Siinäkin mä oon tekemässä ekan poikkeuksen ikinä sen huomisen videon kohdalla taas, elikkä huominen video on oikeesti tosi erikoinen. No oli niitä ajatuksia gameplaystä, mutta mitä sitten muuta? Yksi niistä pääjutuista, mitä mä aloin ajamaan tämän kanavan suhteen, oli se, että ihmiset tulisi tietoisemmiksi tän pelin statsiasioista. Ja siitähän mä oon kyllä onnistunut tekemään ja tuottamaan kaiken näköisillä lukemattomilla statsivideoilla. Ja tässä vaiheessa, jollei NHL 17 on muutettu mitään, niin mä oon toistaiseksi selvittänyt jo aika lailla, tai no siis mun ideoista on selvitetty muiden ihmisten laatimilla tietokoneohjelmilla totuudet niistä statsiasioista tämän pelin suhteen. Ja se, miten nämä mun statsiasiat on loppujen lopuksi sitten tehokkaimmin saatu videoille, on legendavideoilla, joista on kokonainen soittolista. Ja siis se koko soittolista on käytännössä semmoista kamaa, mitä ei vaan mistään muualta YouTubesta ainakaan tolla laadulla tai läheskään sillä laadulla, millä ne on tehty, niin ei löydy lähellekään. Ja puhun siis nimenomaan niistä
statseista sen suhteen. Sitten, videot vanhoista NRistä oli semmonen idea, mikä mulla oli hautumassa ennen kuin aloin tekee videoita. Et mä ajattelin, että kannattaisi tehdä videoita niistä vanhoista NRistä. Ja mä oon tehnyt. Tosi monta. Ja vielä on kaksi tulossa. Ihan seuraavia parin kuukauden aikana. Vielä jos palaa gameplayhin, niin NHL 15 käynnissä ollut Haastaremo, kun 16 ollut Bounty kautta Vaagia-sarja ei kummatkaan tule takas NHL 17 osalta ollenkaan. NHL 17 mä en enää pelaa katsoja vastaan, tai jos pelaan, niin niistä ei päädy videoita YouTubeen, paitsi jos ne on ollut rankattuja pelejä, pelattu niinku ihan hutissa. Siis niinku herrat on tullut vastaan, ihan satunnaisesti. Sen lisäksi pitkäaikainen sarja sekä 15-16 kokoelmakatsaukset, mä en yhtään tiedä mitä sen kanssa tekisi 17, koska enää ei oo siis kokoelmia. Tosin NHL 17 saa varmaan uuden sarjan teambuildien rinnalle, joka on siis Draft Championsista. Sekä voisi kokeilla siipiä siinä franchise-moodissa, koska sitä itse asiassa on pyydetty tässä kahden vuoden aikana niin paljon. EASHL-sarja tulee olemaan, vaikka kiinnostus siihen onkin suhteessa esimerkiksi edellä mainittuihin teambuildeihin, esimerkiksi vähäisempää. Päällisin puolet tässä oli nyt kooste siitä, että mitä on tapahtunut tässä, ja sitten pikainen yhteenveto siitä, mitä saattaa tapahtua tulevaisuudessa NHL 17 suhteen, mutta tässä on vielä ennen sitä vähän reilu kuukausi, itse asiassa mun kohdalla 1,5 kuukautta, niin mitä sinä aikana tulee nyt sitten tapahtumaan? Eli huomenna siis todellakin historiallinen video EASHL:n parhaat palat betasta. Mutta mitäs muuta? No, sit tulee toinenkin video. Mut enempää infoa mä en niistä anna. Mitkä on loput videot? 13 videota, joista 2 on vanhoista NRistä, 2 legendavideoista. Okei, sit jää vielä 9. Ja ne 9 videota on siis siitä, mitä mä lupasin tossa 600 videon spesiaalista. Eli slide-videoita. 8 slide 2:sta, koko story, ne on kokonaisuuksina ne videot jaksojen suhteen, joten se tarkoittaa sitä, että ne videot on pitkiä, mutta ne sisältää oikeastaan käytännössä kaiken. Tosin turhat kohdat ja semmoiset, missä ei oikein tapahdu mitään sen tarinan kannalta olennaista, on toki leikattu pois. Mutta keskimäärin yksi jakso on 66,5 minuuttia pitkä. Ja se yksi ylimääräinen slide-video on slide 3:sta. Te varmaan tiedätte jo, mikä se on, mutta jätetään tarkempi selvitys silti odottelemaan tässä. Joten tässä te näette vielä kalenterin tästä tulevasta tarjonnasta. 15 videota siis ennen NHL 17. Ja mä todellakin pystyn antaa tämän koko informaation, sillä todennäköisesti ellei mä yllyt tekemään jotain statsiselvitysvideota NHL 17 uusista kokonaisuuksista, mitkä tullaan varmaan infoamaan tässä hyvin pikaisesti. Mä saatan niistä tehdä videon, mutta muuten, niitä lukuun ottamatta, tää on viimeinen video, minkä mä teen ennen NHL 17 julkaisua. Mä pystyn kertoa tän kaiken, koska mä oon nää kaikki videot tehnyt etukäteen, ja ne on jo ajastettuna tubessa. Ja vielä sekin syy sille, että miksi mä oon todellakin tehnyt tän kaiken, on se, että oli aikaa, mut nyt sitä aikaa ei enää oo. Mitä varten? Otetaan toinen kalenteri esiin. Tossa on toi 15. syyskuuta neljöity. Se on siis sen NHL 17 Suomen julkaisupäivämäärä. Mä en tuu menee yömyyntiin, mä haen sen enemmän päivällä nyt tällä kertaa. Ja mä tuun ainakin tekemään sen ekan videon siitä, joka julkaisen 17. päivä kello 11. Mutta muita videoita siitä mä en lupaa ennen lokakuuta. Koska noin muut neljöt, mitä tossa on, ne on mun YOK-päivämäärä. Abiturientilla aika rientää. Joten siinä oli siis giveawayt, höpötystä sekä lähiaikojen infot. Ei mulla muuta tältä erää, paitsi että tosi voisin mä mainita noitten videoiden julkaisuajankohdat. Jos se on tiistai- ja torstai-video, se on kello 14. Jos se on lauantaina, se on kello 11. Ja huominen ihan tryhard-maisesti editoitu EASHL-video ulkona kello 11. Näkemiin tältä erää.